Oikea katsoi, että tuo Fyrraman NHL. Näetkö peliä? Kyllä. E-sportta mennään, kyllä. Oikea, että kaikki sarjataan. Lopetettu, mutta niinku... Me jatkemme yhä. Taistelua. Katsotaan, että olemme tehneet tätä rangaistuslaukusta. Teidän kanssanne. Vitsi, kun tämä puu aina kuulee tuon videon. Voi mä mikä. Tätä on harjoittu. Tos. Mitä? Ajattelu tuo. Sitten mä alkaa äittää uutta. Onko selvä? Onko lentä? Ne on todella komea oikea ruuta. Treenaa. Sitten ohjetta pitää. Ohjittaa. Kanada maajoukkoa jostain syystä. Miksi sä puhut englantia meiltä? Vastaan, miksi sä puhut englantia? Mies. Hei, mies, sä pelotit on puhut englantia. What the fuck is for me? Oh yeah. Yes. Meillä pärjätään harkka juttu nyt. Joo, on myös sinä siellä, kun on myös kirja. Ne on vaan laukaa, se on vastus. Laukas ehkä maali jopa. Ja ne harjoitus on ehkä saattaa. Toinen maa. Siis anteeksi, mitä vielä tapahtuu. Tästä miehen hakee toi kiekko. Ilmeisesti. Hei. Osaamme niinku... Osaan perinpäätä. Oota, mä oon koittaa, Ai seuraava, mikä me seuraava harrasta? Älä saa sitä vastaavaa. Ai tää tehtäis homma. Joo, eikä mä osattu homma. Ehkä. Joo, mä osaan ehkä ton homma. Se on melkein maali. No missä se kiekko? Se on sen kapura ylös sinne. Hän se on maalina. Ehkä nyt on maaleja aikos ihan oikeesti. Joku ihan oikeesti aikos oikeesti. Mihin se laukoo sen kieko? Mitä täällä tapahtuu? Siis oma maasto toki lähtee menemään. Oi oi oi, näettekö se? Näettekö se? Ihmiset. Siellä on todella auki,
pikkusen aukoa, miksi aukoa. Mä oon sellainen. Ota se kiekko. Tää ei ole tää treenaa, kun on tämmönen. Ne muut suunnitelma, jos tää toimii. Mikä tää nyt voi toimia? Ihan oikee. Kattokaa! Kattokaa, siellä se on! Syöttäminen. Ja on tuttua homma. Päätäkö en eteenpäin? Sitäkö ei? Miks tää on niinku... On syöttelyssä. Sä et tiedä, että syötä maali voi. Tää onkin tommonen niinku oikee testi. Et niinku... Nyt nää me ollaan tehdä perusotista. Siitä niin lähettiin. Sinne pidetään se. Kiekko lähtee ja... Tällä viiva ja... Siitä tullaan ja... Palkaa toinen onnistuu ja... Kun ne kannattaa laukua, mun pitää tehdä todeta puolustaa ton kiekko, ei lähtis omilla pelailla. Veke! Se ei ole putke. Kerro se kiekko! Musta katsotaan meitä pihalla. Jes, hei! Eikä tää enää tutora oo tässä. Näin. Nyt ne viimeisen vaiheeseen. Mikä on blablabla? Onko sinä vaan mitään hiljaa siellä? Onko se joku maalivahti ilmeisesti? Kiitos. On maalivahti. Osa se pelaa ja mikä mä oon. Mä en tiedä. Mä en tiedä kai mikä mä oon. Osa vaan kerekä liu. Oma polta ei oo kiekko, hyvä poika. Siitä siihen lapaa ja... Jees, tulee kädellä tässä näin. Herra alkaa kiitää kuorella. Katoitte tämän NHL sekoiluvideon. Miksei mene sitä? Siinä on paikka. Mutta miksi et olla? Jää tulemaan opettaa pikkuja. Sitten tulee ottaa pariin. Ja kaitoi tänä vaan joskus. Siellä ketä? Miten ne on vaan mahdollista? Tää hetka tänä on joku 6. Mä sain 5 pelaajaa yhden plus maailmasti. Niin miten ne voi ketä on joku ihan oikeasti? Mä en niinku ymmärrä.
Anteeksi vaan, ei, mä en ymmärrä. Sitä peliä. Sitä. Siinä on paikka. Eikä se vaan ei. Siinä on laakoita, se kai me saa ikinä selville. Kiitos kun katsotte videon. Kommentoi, tykkää, tilaa. Tää kanava on ollut vahtava. Fantastinen. Tilaa se kanava. Tilaa se kanava. Eikä mua muuta, moi.